Siinä sai ylös se. Siinä sai sen se kyllä kyyti. Oikein hyvää päivää kaikille. Tänään jälleen uutta videota. Tosiaan tää video on kuvattu jo. Käytiin tosiaan kippasuola Joonan kanssa heittämässä ja alunperäinen tavoite oli se, että heitetään eka amatöörirata ja sen jälkeen käy heittäis prorata, mutta proradalla oli kisat valitettavasti, se aukes vasta kolmelta. Niin me jouduttiin odottaa aika kauan ja me päästiin vasta kolmelta sit heittää sinne. Vai voisiko olla yhdeltä, en mä nyt muista, mutta kuitenkin. Eli me aloitettiin se kiaro, mutta sit mä älyttiin, että täältä on aika äkkiä pimeä, kun kello oli kuitenkin aikaisempaan noin käännetty. Ja ei tässä mitään kummempaa, että tänään nyt sitten täältä amatööriradalta, kun kuvailtiin jotain random klippejä, niin tällainen pien koosteen kuvasi ja katsotaan millainen siitä tulee. Joo, mennään video pari. Piste nosto. Juu. Sillehän se menee. Ei se ei millis. Se on ihan millis. Se on vähän vajaa. Ui, vitsit, että tää oli lähellä. Feidas korineet. Heidi. Oisko? Ei. Ei kuulu. Mulla taas nostolla. Vaikuttaa, että molemmat ollaan taas nostolla. Jekki aina mitä? No. Lisää mainosta Discmanialla. Lisää mainosta Discmanialla. Markerin käyttö. Hienoa. Tämä on kiva, kun heittää tänään villiä, niin ettei tarvitse paljon puttaa. Jep. Katsotaan, miten tässä käy. Oi joo. Näitä ei missata. Lokki sensei ja meneekö pönttään. Katsotaan. Toivottavasti. Ainakin jos pörön saas tähänkin. 1-6. Näin. 3-3. Veres hiholarikki. Pönttö! Vitsit kun suoristi. Ihan suora kiekko. Jep. Lokkiseensa. Taas ylivasaan. Tuolla on tosiaan kori. Joo. Joo, lähettää Piggy Fora. Liian vaka, juu, liian vaka. 3-3. Helppoa. Come on. Fore ansa. Semmoinen flexi. Melkein lähtee Rainon kanssa. Mm. Kori ei näy, mutta sinne päin. Ois! Lisää! Puuhun osu. Aika hyvän näköinen oli muuta. Mä ois ollut lisää antsaa. Jep. Vois ollakin. Meneekö? Ja oma videoaika on ollut. Mä oon aika 13 metriä. Paha. On sitten puu. Ei vitsit miten lähellä. Hyvä haku. Toinen menee aina. Ei tärkeää. Niin, varmaan. Jänskäputti meni mulla sisään. Ja taas miten tää menee. Paari pois kuleeksi tosta. Sinne se meni. Putilla.
on Hornetti niin meikäkin, mutta on vaan champion, mutta vakaampi laidakko. Tauko. Pörö putti. Ehkä 11-12 metriä hyssel pitäis painaa puun takaa. Ei. Hyvin kääntää. Ringis. On kaunis. Hyvä. Mä en tiedä, heitänkö rystyä vai horeita. Tää on vähän rystymuotoinen, mitä tänne pystyy. Niin, ehkä enemmän. Mä musinkin vahvempi rysty. No niin, mennä vaan. Ei, kun nyt lähti niin sisään. No se on siellä putilla silti. Niin lyhyt väylä, että putilla kuitenkin. Ei koiteta holaria, vaan koitetaan nuo. Joo. Tai siihen vitosen rinnin. Se on ihan hyvä kyllä forelle. Vierenne. Ei, just siihen keskiosumaan. Yritit vitoseen jää 20. Niin. Very nice. Näin. Ei kerrota sitä katsojille. Terveysruokaa ollaan syöty. Törkeä putti. Tääkin väylä on semmonen, että se viettää tonne oikeelle. Niin paljon niin. Raino on sellainen alivakama. Niin, no tatsi fore. Se hyvä puoli siinä on kyllä, että se tipahtaa melkein siihen, tai jää siihen mihin tipahtaa. 63 metriä tällä hetkellä, joku alamäkeä, niin tahti semmonen 5. En tii, varmaan 10 puttia. Ja just on kova feidin. Tää hyssel, varmaan. Taas rolla. Miltä tuntuu, että mulla on niin kova luotto siihen, että sä sait sen sisään, että mä seisoin tässä vieressä kuvaamassa? On se aika mahtava fiilis kyllä. Kyllä. Vitsi, että tos. Kori on tuolla puskan takana ja joo lähettää tästä. Hyvä sana, että Joona heittää, kun ihan vaan varmuuden vuoksi, ettei näytä vaikka Niko Rättyöltä toi pitkä sisärata. Päässä. Sisärata. Ton. Mitä? Ryno täällä nostolla. Tässä on miinus 6. Oh. Mistä välistä tuli? Ihan tosta. Ihan väylää pitkin. Hienoa. No niin, pistäs tuota korille. Siitä. Rainolla. Jaa. Läpi menee. Appu. Jaa. Tässä ei saa mennä liikaa vasemmaksi, kun siinä on pientä.
trollimahdollisuus. No ei se hirveen jyrkkä mäki sinne vasemmalle vissiin. No ei nyt hirveen, mutta jota niin raju peili. Kata just tohon noin. Aika suora. No hyvin roll, tai otti pomppuja sinne koriin. Näistä voi laittaa IG-säkin sit muuten jos onnistuu. Kyllä. Esimerkiksi vaikka tää. Siinä sai. Siinä sai kyllä se. Siinä sai sen kyllä kyyti. Täällä ollaan pien mörri. Kiimatto. Halutaan tuolta läpi, että tää duu. No, heitäs. Väylälle kannattaa. Joo, se ostaa yritys. No saat ehkä pitkän putin. No niin, se on fore väylä. Razer kaatosta standstill. Tää on hyvä rinnettä vasten tää fore täällä vähän. Niin jo. Forelle muotoutuu se. 53 metriä. No jo pitkä. Näitähän mereenä. Ei jättä, he jättää ihan liian. Onneksi ei osunut mihinkään. Kyllä sieltä varmaan vielä varmaan putti on. Varmaan lisähty veikkaan, että 7-8 metriä ehkä. Jotain sitä loppuu. Nyt haetaan sitä holaria. Joo, se on ihan hyvä. 53 metriä ja digi on ihan hyvä tähän väylälle. No se on aika kuolan putti. Sanoin nyt ehkä 7 metriä, niin siellä saa kyllä. Mä sanoisin, että siinä on varmaan 5 metriä. Onko sitäkään? Joo, 54 metriä. Mitä 54? 54. 4 metriä ehkä ylämäki. Mitä saa ruikkiin? Pistitkö painetta mulle? Mitä? Pistitkö painetta? Juu. Oi vitsit. Tuu takaisin sieltä. Ylämäkeä. Muista alarauta rollittaa aina mahdollisin. No ei rollan. Oliko eka bogi? Oli. Ei tullut bogi fiilis. No mulla on kaksi sieltä. Noni, sellainen video oli siinä. Sama lopetuspaikka kuin tuossa aloituksessa, koska kuvaan nää tälleen peräkkäin tässä. Eli tässä meidän terassilla, tässä yömaisemassa ja pimeän lampun alla. Mutta kiitos kaikille, kun katsoitte tätä videoa. Muistakaa, että tykkäys, jos olette uusia ja tilata kanava. Ja ei mulla tässä mitään ihmeempää, niin nähdään ensi videossa. Moro!